Hyvää iltapäivää kaikille ja tervetuloa katsomaan Teatteri Ilmiöön taideliikutusyhteisöteatteriryhmien iltamia. On ihan mahtavaa nähdä teidät täällä Teatterimuseolla juhlistamassa kevättä ja teatteria. Meidän senioreiden omat taideliikutusyhteisöteatteriryhmät kokoontuvat 7 eri kaupungin osassa Helsingissä. Ja joka viikko yli 60 innokasta teatteriharrastajaa kokoontuu näihin ryhmiin. Tänään näette täällä Teatterimuseolla näiden ryhmien esityksiä. Ja voin luvata, että ne ovat toinen toistaan meukkaampia ja liikuttavampia. Olen nimittäin nähnyt jo harjoituksia. Ja lopuksi iltamat kruunaa, mitkäpä muutkaan kuin yhteiset tanssit ja sitten kahvit tuolla Arkadia-teatterin puolella. Minä olen Merja Pennanen ja toimin näiden iltamien juontajana. Ja iltamien mittaan minä tulen esittelemään koko joukon Teatteri-ilmiön mahtavia ohjaajia ja tietenkin meidän taideliikutustähtöisiä. Tähtöiset ovat loistaneetkin kirkkaana, sillä vuonna 2024 Teatteri-ilmiön taideliikutusyhteisöteatteritoiminta sai valtakunnallisen yleisötyöntekopalkinnon. Kiitos tunnustuksesta ja kiitos Helsingin kaupungille toiminnan mahdollistamisesta. Kiitos myös Armas-festivaalille yhteisen kulttuuritapahtuman järjestämisestä. Ja me olemme varmaan kaikki samaa mieltä, että paikkoja kohtaamiselle ja luovuudelle tarvitaan joka elämänvaiheessa. Ja luovuudesta puheen ollen onkin aika aloittaa iltamien ohjelmaosuus. Ensimmäisenä meille esiintyy Lieve-ilmiöbändi. Luvassa on sointuja ja säpinää, innokasta musisointia ja koko vartalo heittäytymistä. Ensi esiintyminen oli viime vuoden iltamissa ja vuoden tauon jälkeen käynnistettiin harjoitukset taas. Ja nyt Lieve-ilmiö on täällä. Upeaa. Ensimmäisenä kappaleena kuullaan Kun unelmoidaan, jonka alkuperäisversio on Ozzy Osbournen Dreamer. Muusikkoina Helen, Kirsi, Sirpa ja Tuire, laulussa loistaa Eija. Musiikin ohjaus ja laulu Kaarlo Uusitalo. Lieve-ilmiö, olkaa hyvä. Voi olla, että se tekee kuolemaa.
ilman toisten esiin ei vois toivoakaan. Näin vaihun fantasia unelmiin. Oh, oh, oh. Da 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 da. Da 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 da. Da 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 da. Toivon, että tulevilla polvilla ois parempaa. Kun unelmoidaan vain päivä kerrallaan. Kun unelmoidaan, niin maailma on kauniimpaa. Mä saan vain päivä kerrallaan. Unelmoidaan, niin maailma on kauniimpaa, jos saan. Bändille. Heitä kuullaan vielä ohjelmaosuuden päätteeksi ja sitten pääsette kaikki tänne tanssimaan. Seuraavaksi saamme lavalle Töölössä kokoontuvan taideliikutusryhmän. Heidän esityksensä nimi on runollisesti Vuoret, vedet, maat. Matkoja muistoihin ja unelmiin. Töölön ryhmässä esiintyvät Eija, Kati ja Päivi. Ja esityksen sekä ryhmän ohjaajina toimivat Tanja Parantainen ja Kati Lehto. Olkaa hyvä, Töölö. Olen lentänyt helikopterilla Himalajan yllä, keskellä. Huonomminkin voisi elämässä käydä. Tähdet Pisangin yllä, Annapurnan lumet. Olen hetken maailman katolla, tai melkein. Henki loppuu. Olen elänyt arkea niin, että kauniit lumihuippuiset vuoret näkyvät aina ympärillä, osana maisemaa. Tehnyt laaksosta retkiä lähemmäs vuoria, vuorille, erilaisiin, avautuviin maailmoihin. Kävelimme sumussa. Ihmeen kaltaisesti sumun sisältä aukesi kirkas näkymä. Vuori hämäävän lähellä, vuoristojärvi kirkkaan turkoosina. Majesteettinen teide, iltatähtien loisteessa, palmujen hiljaisessa huojunnassa. Raamatullinen näky. Villihevoslaumat, lampaat ja muinaisuuden kuvat kallioissa. Kiveä ja villaa kuin valkea jättiläiskotkan muna. Ajattomuudessa, muinaisen meren pohjalla, poimitaan kaurisimpukoita. Etäältä kuuluu meren pauhu, aaltojen syöksyessä vaahtoavina kalliota vasten. Turkoosin meren aaltojen vaimeat, kuohuiset lyönnit hiekkaan saavat sieluni rauhoittumaan.
tuntemaan nöyrää ylemmyyttä ja kiitollisuutta. Olen kevyt, vesi kantaa. Vesi on maan avaruus. Vesi yhdistää, kätkee salaisuuksia ja sataa kultaa. Vesi, muinainen alku kotiin, kutsuu palaamaan. Olen leikkisä hylje. Kun uin, olen veden sisässä. Vesi on pehmeä ihoni ympärillä. Nuuskin veden tuoksua. Olen lintu kaislikoiden piilossa. Tuijotan kohoa vedessä tekemättä mitään, ajattelematta, ollen vain. Makaan kalliolla, imen kallion lämpöä, nukun siihen. Kierin nurmikossa, havunneulaset tarttuvat hiuksiin. Haistelen maan tuoksua. Painaudun mahalleni maata vasten, silitän nurmikkoa käsilläni. Minun täytyy tuntea maa kehoani vasten. Pihakeinossa haavan lehdet havisevat. Tuuli tuo kuusen tuoksua. Muistojen ovenkahvat, hirsien pinnat, astinpuut lapsuuden kesiin. Unessa useasti. Terassin valkeat kaiteet kukkien merta vasten. Sali, jonne ei saa astua, vaikka siellä houkuttaa pitkäkarvainen paimentolaismatto. Kaipaan värikkäiden kukka-alueiden keskelle. Siellä toivon saavuttavani mielen rauhan tässä myrskyisessä, myllertävässä maailmassa. Muistomatkailu on turvallista ja halpaa. Varusteeksi ei tarvitse valuuttaa eikä kalpaa. Kiitos Töölö upeasta esityksestä. Minulle ainakin jäi mieleen tässä tämä muistomatkailu, joka on varmasti ekologinen vaihtoehto. Seuraavaksi meillä on luvassa havaintoja vuoden ajoista. Kannelmäen ryhmä tuo iltamiin esityksen nimeltä Syksy ja kevät. Meitä on syysihmisiä ja sitten on kevätihmisiä. Kannelmäen ryhmässä esiintyvät Raija, Minna, Kirsti, Paula, Eija, Kirsti, Seija, Leena, Niina, Merja, Marjukka, Arja, Aino, Karmela ja Martta. Ohjaajina toimivat jo tutut Tanja Parantainen ja Kati Mehto. Olkaapa hyvä. Elokuun ilta-aurinko kuultaa maiseman. Valoisuus. Miten nopeasti se muuttuu hämäräksi. Kummastus.
Tuntuu omenoiden tuoksu. Syksy on käsillä. Joen vesi on viilennyt. Se kuljettaa nopeasti, kunnes kivi pysäyttää minut. Ihanaa kun tulit. Elokuun ilta ja lasi viiniä. Kävelen metsässä. Huomaan syksyn tuoksun. Kosteuden ja mullan tuoksun. Aurinko kultaa maiseman hetken. Ennen illan sinisyyttä ja pimenevää yötä. Nostan katseeni kesästä. Tähdet ovat palanneet. Olen osa luontoa, maailman kaikkeutta. Syksyllä olen vahva, täynnä kesän lämpöä ja kesän tuoksua, kauneutta. Lehtikasa, vaahteran tuoksuinen lehtikasa. Lapset hyppäävät siihen. Niin minäkin. Lehdet iskevät lujaa kasvoihin. Syksyn vasen suora. Haavojen havina surujansa huokaa. Syksyinen sade piiskaa ikkunaani, jonka juuri pesin. Kirjaston lämmössä. Ystävien kanssa pelaamassa. Ulkona kaatosade. Elämää ja erotiikkaa. Syksyn lehdet lenkkipolulla. Ystävän menetys. Aja minustaan pois. Mutta elämässä on kuitenkin niin paljon hyvää ja kaunista. Se välillä unohtuu tästä maailmassa. Kaunis värien loisto lehdissä. Pysykää vielä. Värikkäät lehdet lentävät. Puut hoivat tuulessa. Vasta tuuleen. Niin minäkin. Mutta pääsen perille. Pääsen perille! Ihana kevät. Valo kultaa järvenjään täyteen timantteja. Sininen hetki ennen pimeyttä. Loskaa, loskaa. Onneksi lumi sulaa jo pois. Kerrostalojen rännit kuohuvat kosken lailla. Viimeiset valkoiset kultat. Mittava harmaus kohtaa vihreän aavistuksen ihanaa tajuisissa lostossa. Hitsi kun on kova tuuli ja kosteus. Olen aivan horkassa. Valo sokaisee silmät. Valo paljastaa kaikki likaiset nurkat, pesemättömät ikkunat ja viimeisimmät kasvojen hypyt. Räystää tippuu ja varis raakkuu kevättä. Lumi on sulanut, on aika lasten lenkeille. Hyppynarut otetaan esiin ja leikitään vinkkiä ja polttopalloa ja korista. Aamulla alan herätä vähän myöhemmin, että vaaleansininen hetki tulisi aiemmin. Mitä ihmettä tapahtuu? Ei ole totta. Aurinko paistaa vuoteeseen kasvoille. Syksyn valo julma vieras. Ahdistaa. Liian kirkasta. Kaikki ruuhruisuus näkyy. Kävelen keskustaan. Aurinko lämmittää kasvoja. Kaivopuiston rannasta mereltä tuulahtaa kevään tuoksu. Aiskit avoinna, katuja astelen. Aamuinen kauppatori. Lokkien kiikkeä mekasti. Tietääkö kukaan? Tietääkö kukaan? Mitä? Mikä laulu on, mitä paikallinen kuoro harjoittaa?
Jos ei voi kevät tullakaan. Joka päivä minä ajattelen kevättä, valoa vaan sydämeni ja sieluni auki. Väreistä kaunein on vihreä. Sitä odotellessa malttamattomana kevät näyttää kirkkaalta ja lämpimältä. Silmät menee sikkuraan, nenä valuu, mukavaa. Odottamisen ihmeellinen aika. Lämmön tuoksu, ensimmäinen leskelehti, vihreä puissa, aavistus, kaikki on pastellin sävyjä, kevättä rinnassa. Voikohan saada yliannostusta? No ei todellakaan. Eikä kevästä voi saada yliannostusta. Aamuluukan keskellä kuulen lintujen laulua. Hymyilevät stadilaiset. Vihdoinkin hymyilevät pitkän talven jäljiltä. Vihdoinkin terassilla tarjoteen. Leskelehti, solisevia puroja, muuttolimpien parvet. Siinä kevään viesti. Mukavaa taas kävellä ulkona ja hengittää värienergiaa. Hyvät on toukokuun ohikiitävän laajan vihreän aikakausi. Vahtana tutkien hetki. Titityy ja auringonsäde sopaisen talihytti silmiin. Kevät kauppatorilla, loppien rääkynä. Kaupungin puutarhurit istuttavat puistoihin kukkia. Kevään kovan raaan valon voittaa elämää tuova vihreys. Kevään väri. Aluksi loistavat hanget valkoisina, sitten puiden orastava vihreys. Voikuppien keltaisuus. Voi miten hyvin voinkaan. Uudet valkoiset lenkkarit ja uusi pakkotakki. Ja jonkun ratikkaan. Mielettömän paljon ilmapalloja. Tietenkin. Nythän on Kiitos Kandelmäki, kiitos. Ja nyt on kyllä aivan pakko tehdä pieni galluppi tässä meidän yleisön kesken, että kuinka moni teistä on syysihminen? Voi nostaa käden ylös ja vähän vilkutella, voitte katsella ympärillenne, kuinka paljon löytyy syysihmisiä, kiitos. No entäs sitten talvi-ihminen? Kuinka moni kokee olevansa talvi-ihminen? Niitäkin löytyy, kyllä, kiitos. No entäs sitten kevät-ihminen? Oletko kevät-ihminen? Sieltä niitä löytyy, voitte vilkutella, kiitos. No entäs sitten kesäihmisiä? Kuinka moni löytyy? Onko kesäihmisiä? Kyllä vain, kiitos. Onneksi meillä on vielä monta vuoden aikaa täällä Suomessa. Seuraavaksi Vuosaaren ryhmä järjestää meille arpajaiset. Vuosaaren ryhmässä ovat Tuula, Muris, Anja, Riitta, Helmi sekä Haru. Ohjaajina toimivat Outi Sedekallios Nelman ja Kati Mehto. Vuosaari, olkaapa hyvä. Voi antaa aplodit jo tässä vaiheessa. Ja nyt näette, mitä kaikkia tehtäviä teatterissa on. Nyt on niin sanottua roudausta. Kati on nyt tässä meidän teatterin näyttävä henkilökuntaa. Näin, aplodien arvoinen tämäkin työtehtävä. Me tarvitaan kaikkinensa 5 tuolia tänne näyttämölle. Hyvä Kati. Jaksaa. Mahtavaa.
No niin, eihän iltamat olisi mitään ilman arpajaisia. Täällä on siis tosiaan arpoja ja joka arpa voittaa. Ja tehdään niin, että valitaan tästä onnetar ja sitten palkinto on kaikille, jos se sopii. Kukas halusi olla onnetar? Kättä vaan pystyyn. Sieltä näyttäisi. Sieltä! Jes, ihanaa. Ihanaa. Voit vähän sekoitella niitä. Jes, hyvä. Sieltä, no niin. Jes, ja hyvä. Ja sit voit lukea, mitä sieltä tulee. Koira. No niin. Palkintona koira. Olkaa hyvät. Eläin on aina näyttävän tähti. Ilman teatterikoulua, tässä ja nyt. Silkkaa olemista. Koirat ovat sydämen piirakoita, lämpimiä ja ravitsevia, kirjoitti runoilija ja oikeassa oli. Koirat ovat hetken runoutta. Tällä häntä kuin vappuhuiska. Koira ei ole koskaan ilkeä. Se on sellainen kuin sen pitää olla. Sen takia ystävyys koiran kanssa on niin helppoa. Koira tuottaa onnellisuutta. Kun olin lapsi, setäni toi koiran, joka oli karvaton ja iho oli sininen. Se oli hyvin ystävällinen ja vilkas. Se oli meidän kanssa muutamia viikkoja ennen kuin meni maalle. Vaikkapa pitkän aikaan se jäi sydämeni. Teillä oli tosi myötätuntoinen koira. Jos minulla oli paha mieli ja menin itkemään yläkertaan omaan huoneeseeni, Teillä uikutti oven ulkopuolella niin kauan, että päästin sen sisään. Ja lähti pois vasta kun oli vakuuttunut, että paha mieleni oli ohi. Silloin se loikkasi portaat alas muutamalla askeleella ja meni kiireesti ulos pissalle. Koira on leikkivä ja oppiva. Koira osaa keskittyä. Koiralla on hyvä muisti. Iloinen löytäjä, viisasta mietiskelyä, odottelua ovelaa, luottavaa yhdessäoloa, rehvakasta revittelyä. No niin, semmoinen arpa. Noin. Mutta arpoja vielä riittää täällä. Näin niitä on. Kukas olisi seuraava onnetar? Jes, hienoa. Kiva. Sieltä voi sekoitella, mikä olisi mieluinen. No niin, sieltä näyttää tulevan. Rauha. Rauha. No niin, palkintona rauha. Makeasti oravainen makaa sammalhuoneessansa. Sinnepä ei hallin hammas eikä metsämiehen ansa ehtineet milloinkaan. Kammiostaan korkeasta katselee hän maailman piiriin. Taistelua allans monta. Avuoksan rauhan viiri päällänsä liepoittaa. Ovet ja ikkunat ovat kiinni. Haluan elää omassa rauhassa, omassa kuplassa. Sodan kokenut tuntee rauhaa, vaikka näkee maailman tilanteen. Tyneys veden päällä,
Rauhamerkki keluu. Onko rauhattomassa maailmassa oikeutta olla rauhassa? Itsekö mun pitää tätä maailman rauhaakin tehdä? Aseet hävitettävä rauhamaailmaan, ihmisille hyvä tahto. Rauhaa maailma vaatii. Rauhaa Ukrainaan, Gazaan, Kongoon, Sudaniin, Irakiin ja kaikkialle. Rauha vaatii tekoja ja teot ymmärtämistä, empatiaa muita kohtaan. Voi että ärsyttää ja vihastuttaa ja surettaa suurihmiset, joille sota on bisnes. Tuntuu, että sota on joillekin peli. Useimmille peli on totta ja sen hintana elämä. Osaammeko edes kuvitella maailmaa ilman sotaa? Osaammeko elää ilman sodan käsitettä? Vai katoako samalla koko maailman kirjallisuus? Tulee tyhjä pää. Rauhan piippua polttamaan. Empatia on rauhan murunen. Rauhasta puhutaan, sotaa viritellään. Kiitos Vuosaaren ryhmä näistä arpajaisista. Saimme tässä aineettomia palkintoja. Kiitoksia näistä viisaista sanoista. Ja kiitos myös tämän ryhmän myötä erityisnaksukiitos teatterikoira Harulle, joka on vieraillut täällä Vuosaaren ryhmässä antamassa inspiraatiota taiteelliseen työskentelyyn. Ja hyvä yleisö. Sitten koittaakin kaikkien odottama Kalkkisten eläkeläisyhdistyksen kesäretki. Sillä matkailu avartaa ja vessa helpottaa. K18 ryhmäksi itseään mainostavassa Suomenlinnan ryhmässä esiintyvät Anita, Arja, Eeva-Liisa, Essi, Marja-Leena, Päivi ja Tuula. Esityksen ja ryhmän ohjaajat ovat Sofia Koski ja Minna Savi. Olkaa hyvä, kesäretki voi alkaa.
seisomaan keskelle siltaa kaikki Kalkkisten eläkeyhdistyksen jäsenet, jotka ovat maksaneet myös tämän vuoden jäsenmaksun. Minulla on tämä kartta, jossa ovat nämä nähtävyydet. Ja ensiksi me menemme katsomaan Ehrensvärdin hautaa, joka on siis tuolla. Ja seuraavaksi menemme Kustaan miekalle. Se on tuolla, mutta sinne on kyllä aika pitkä matka. Onko täällä huonojalkaisia? Minä en pääse, mulla on huonot jalat. Minä en voi sinne lähteä. On huonot jalat, ei jaksa. Jaa, no mitäs? No, missä täällä on se linna? Ai linna. Ei täällä mitään linnaa, se on tuhoutunut. Excuse me, is this Tallinn? Tallinna. Ei! Suomenlinna. Suomenlinna. Suomenlinna? That's nice. I like it. No mitäs me sitten seuraavaksi oikeastaan Vessaan pitäisi päästä. Ai vessaan? Vessaan. No vessaan. Mikä ihme tämä on tämä touhu täällä? Ei pääse lävitse täältä. Minä yritän mennä tässä kauppa-asioille, niin ihmisiä on joka puolella nykyään turisteja. Kaikki nurkat täynnä, ettei kävelemään pääse. Kukas toi on? Se joku asukas. Ei se mikään asukas, se on joku näyttelijä. Näyttelijä? Joo, kyllä. Minäkö näyttelijä? Minä olen asukas vuodesta 81 lähtien. Ja nyt, jos herrastakin sallii menen kauppaan. Kauppa. Onko täällä kauppa? Ai, se olisi kiva ostaa. Vesipullo. Kärjelän piirakka. Kärjelän pie. Valojääkäinen. Tunnelei Taskula. Voi hyvänen aika. 14,80. Minä etsin. Maksankin sinun. Juu, 14,80 edelleen. Voi. Nyt on käynyt niitä lompakkoja. Ei ole lompakkoa. Se on kotona. 14,80. Voi hyvänen aika, mitä minä nyt teen. Minä maksan hänen puolestaan. Miksi ei sä voit maksaa, kun tässä on jäsenmaksua kantamassa? Minulla on rahaa sen. 14,80. Voi suuret kiitokset. Kuinka te nyt näin suostuitte maksamaan minun maksuun? Vaikka minä nyt vaan teille olin ilkeäkin. Voi hyvänen aika sentään. Mitäs minä voisin korvata? Minä asun täällä aika lähellä. Niin sitten minä voisin maksaa tämän laskun takaisin. Vessaan pitäisi päästä. Mut minullahan on vessa, voi. Sisävessa, kuulkaa. Oikein hyvä vessa. Joo. Minä sain sen sillä tavalla. 10 vuotta asuin ulkovesissa. Ja niin, sitten sain 90, niin sain sisävessan. Minä olin Kalkkisten kylässä tänne muuttanut. Sieltähän mekin ollaan. Kaikki ollaan Kalkkisten tyttöjä. Ei oo totta. Otetaan vaan ryhmäkuvaa. Otetaan kaikki tähän jonoon. Tähän kuulemme. Kiitos Suomenlinna ja Kalkkisten eläkeläisyhdistys.
Nyt tiedän, mihin yhdistykseen minä aion liittyä kyllä seuraavaksi. Nyt sitten yleisö, minulla olisi teille kysymys. Että mikä on lempisatusi? Voit miettiä vähän, että mikä on sinun lempisatusi? Saa sanoa ääneenkin, jos joku haluaa. Punahilkka. Punahilkka. Prinsessa Ruusunen ja sieltä tuli Pikkuprinssi. Mahtavia satuja, hienoja tarinoita. Tätä kysymystä nimittäin on pohtinut myös Myllypuron ryhmäläiset, jotka kokoontuvat Myllypuron kirjastolla. Ja he tuovat meidän iloksemme esityksen nimeltä Satumaisia kohtaamisia, saduissa kaikki on mahdollista, kysymysmerkki. Ja ohjaaja Kati vinkkasi minulle, että tämän esityksen voi kokea myös kuunnelmana, eli voi laittaa myös silmät kiinni, jos haluaa. Myllypuron ryhmään kuuluu Petteri, Margit, Pirjo, Marina, Riikka, Helena ja Anne, ja ohjaajina toimii Tanja Parantainen ja Kati Vehto. Olkaa hyvä. Kummallinen kohtaaminen. Olipa kerran isopäinen punanuttuinen guru, joka elämä leijui taivaan ja maan välillä kuin ufo. Meditoimalla sai siivet selkäänsä ja lenteli avaruuden mustista aukoista kirkkaalle tähtitaivaalle. Ajatusten voimalla pystyi muuntautumaan lentäväksi linnuksi tai vaikka saalistavaksi kissaksi. Kerran leijailuretken päätteeksi kupsahti hän pehmeälle mättäälle, kuului äänekäs sähinä. Hän oli tallaa jalkoihinsa kiemurtelevan käärmeen. Mitäs mammatonen suisee? Minä olen taikakäärme ja voin halutessani pistää sinua. Saatat muuttua vaikka kastemadoksi. Älä mulle isottele. Olen suuri kuru, jolle kumarretaan. Voin lennellä maan ja taivaan välillä. Voin opettaa sinutkin lentämään. Voit kasvattaa itsellesi ajatusten siivet. En voi. Koko viime kesän kasvatin siipiä, mutta syksyllä niistä tuli sarvet ja selkääni sain vain rupiset arvet. Mitä tästä opimme? No, ainakin, että ajattelet mitä huomaat ja huomaa mitä ajattelet. Maanmatoset pysykööt maassa ja ne, jotka saavat ajatusten siivet, leijaikoot päät pilvissä. Sen pituinen se. Leskirouva Marjatta ja hänen linnansa. Olipa kerran vanha leskirouva Marjatta, jolla oli vanha, upea, mutta ränsistynyt linna. Marjatta oli yksinäinen ja surullinen, koska hänellä ei ollut ystäviä eikä rahaa korjata linnaansa. Usein hän muuttui kissaksi ja mietti puun oksalla tilannettaan. Kerran hän taas oksalla kissana maatessaan kuuli metsästä kuukkelin laulun ja lähti kulkemaan sitä kohti. Kuukkeli antoi Marjatalle musiikin, ilon ja onnellisuuden. Jatkaessaan matkaa hän kohtasi polulla ketun, jolta hän sai viekkautta, neuvokkuutta ja voimaa.
Marjatta ymmärsi, ettei hänen enää tarvitse olla yksinäinen, muuttua kissaksi, vaan hän voi olla oma itsensä. Marjatta pysähtyi kuuntelemaan. Jostain kauempaa kuului iloista naurua ja puheen sorinaa. Rohkeasti hän lähti sitä kohti. Rannassa oli koolla iso ja iloinen eläkeläisporukka. Tulella oli nokipannukahvit ja tarjolla ihanaa pullaa. Kaunis mekkoinen nainen. Äkkiä komeaääninen mies huomasi Marjatan ja läksi käsiojossa tulemaan häntä kohti. Hei, kuka sinä olet? Liityhän seuraamme. Hei, minä olen Marjatta. Kuka sinä olet? Minä olen Timo, ammatiltani timpuri. Nyt jo eläkkeellä, niin kuin koko meidän iloinen porukka. Meillä on tässä eläkeläisten kerho ja kesäjuhlat. Olemme aika hyviä keksimään syitä juhliin. Aika monet kesäjuhlat on tänäkin kesänä juhlittu. Marjatta istui nuotion ääreen. Joku ojensi hänelle kahvia, toinen pullaa. Ja pian Marjatta huomasi juttelevansa siitä ja tästä ja liittyvänsä jopa yhteislauluun. Aavan meren tuolla puolen kaukana. Illan hämärtyessä Marjatta kutsui koko ryhmän jatkoille linnaansa. Linnan tornista he katselivat tähtitaivasta ja nauttivat linnan viinikellarin antimista. Lämpimän yön he nukkuivat tähtitaivaan alla. Huhu kertoo, että syksyllä Marjatan linnasta kuului usein nikkarointia, iloista puheen sorinaa, musiikkia ja tanssin hoksetta. Marjatan yksinäisten päivien tilalle tulivat vuodet, jotka täyttivät eläkeläiskirkon tuomat uudet ystävät. Ja linnakin sai kaipaamansa hoivaa ja uuden kukoistavan puutarhan. Mitä tästä opimme? Joskus kuukkelin laulu ja ketun neuvot voivat muuttaa elämäsi suunnan. Olipa kerran synkähkö mieli. Elokuisessa metsässä kompuroi ja kompasteli päättäväinen seniorisinkkurouva kori kädessään. Hänellä oli päämääränään löytää harvinaisia suippumadonlakki-nimisiä sieniä. Aikansa käveltyään ja etsyttyään sieniä hän oli turhautunut, väsynyt ja kivulias. Paskat! Eihän tästä mitään tule. Minun on pakko levätä, hörpätä vettä ja keksittävä parempi toimintasuunnitelma. Puiden raosta siivilöityy loppukesän lempeävärinen auringonpaiste. Seniori sinkkurova päätti leiriytyä edessä siintävän lammenrannalle. Hän istuutui kaatuneen puun rungolle, kaivoi koristaan vesipullon, aukaisi korkin. Puurungon alla istui elämänsä turhautunut sammakko ja vierellä mies. Jessus, että minä pelästyin. Olisit voinut vaikka yskäistä tai pitää jonkinlaista ääntä, ettei olisi tarvinnut melkein kuolla sydänkohtaukseen. Oi, anteeksi. En huomannut sinun tuloasi. Olin onkimassa tässä ajatuksissani. Nimeni on Olavi. Hauska tutustua, Olavi. Minä olen Helena. Siinä puunrungon istuessaan kertoivat he toisilleen, mikä heidät oli tuonut metsään. Helena oli muutama vuosi sitten jäänyt eläkkeelle. Elämä oli alkanut sujua ihan mukavasti. Arki oli tuttua ja turvallista.
Sitten aivan kuin tyhjästä alkoivat ne elämää rajoittavat selkäsärkyt, joista ei ottanut selvää mistä ja miksi. Helena oli soittanut omalle terveysasemalle. Ja vihdoin 2 kuukauden kuluttua lääkäri sanoi. Eipä siinä teidän selässä kyllä mitään erityistä näkynyt. Ja tehän tiedätte, että meillä on nämä kriteerit noihin jatkotutkimuksiin, mutta kun nekään eivät tällä kertaa täyty. Ja mietin, että edes fysioterapeuttia ei kannata nyt kyllä tähän vaivata. Oletteko tulleet ajatelleeksi, kun tuo ikä tuo kaikenlaista ikävää mukana? Mutta ottakaa puranaa särkyyn tarvittaessa. Että sellaista. Siksi olen täällä metsässä etsimässä suippomadon lakkisieniä. Ne sisältävät psilosybiiniä. Tiedetään sitä uutta. Jospa vaikka sillä saisi kivuttoman päivän. Kerro oma tarinasi. Sammakko istui edelleen hievahtamatta puunruvun alla ja oli kasvavalla mielenkiinnolla kuuntelua. Minä jäin isättömäksi alle kouluikäisenä. Isäni hukkui tälle samaiselle lammelle, eikä minusta uimataidottomasta lapsesta ollut hemmiksi pelastajaksi. Traumojahan se pienen ihmisen tuo. Ai vuosia apua mielenterveyspalveluistamme. Mutta ketään mielenterveystoimistossa ei olisi voinut vähempää kiinnostaa. Joku poppamies sai minut lisäksi uskomaan Tarun lammen vedenhaltijasta, joka vie hukkuneet valtakuntaansa ja pitää heitä siellä. Olen käynyt usein lammella onkimassa, toivoin, että joskus sittenkin saisin jonkin merkin tai viestin isältäni. No, saitkos? Enpä ole saanut. Sinähän olet ihan pöpi. Eihän mitään veteisiä ole olemassakaan. No, ei näytä olevan terveydenhuoltoakaan. No joo, kyllähän minä sen tiedän. En vain voi itselleni mitään. En jaksa. Olen neuvoton. Hyvänen aika, Olavi. Jos kerran tiedät itsekin, että et ole hullu, niin vippaa tuo onkesi jorpakkoon ja auta neitoa hädässä. Sinun on talutettava tai kannettava minut täältä pois. Selkäni on nimittäin aivan jumissa. Sammakko rapsui takana ja raajallaan velkaperiään ja sulatteli heidän kertomuksiaan. Hitto soikoon, pohti Sammakko itsekseen. No ainakin vanhusten puheista päätellen näyttää siltä, että tämän kaupungin terveydenhoidon piiriin pääsemisestä ei meikäläisen parane edes haaveilla. Olavin ja Helena matkanteko eteni ja vain parani loppua kohti. Juttua riitti ja naurua piisasi. Päätettiin jatkaa juttua Helenan kotona, koska Helena oli tomera ja toimelias ja Olavi oli pohjimmiltaan fiksu ja lahjakas siitä typeristä vetehisjutusta huolimatta. He laativat yhdessä ovelia strategioita päästäkseen hoitoon Helsingin soten tarjoamiin palveluihin. Suunnittelu yhdessä olikin antoisaa, tuottavaa, vapauttavaa ja kiihdyttävää, jopa hekotukseen asti iloista. Papisen terveysvirasto. Mitä tästä kaikesta opimme? Synkät ajatukset väistyvät valoisten tunteiden vallatessa mielen oikean ystävän astuttua elämään. Joskus psykedeellisienien kivääminen saattaa jäädä ainoaksi vaihtoehdoksi. Mihinkään haltijatarinoihin ei pidä hurahtaa. Lue opettavaisia satuja. Äläkä ikinä usko vakiintuneita kliseitä vanhuksista.
Kiitos Myllypuro opettavaisesta ja satumaisesta esityksestä. Kiitoksia. Taideliikutusryhmissä tuotetaan paljon esityksen materiaalia itse, mikä tarkoittaa esimerkiksi runojen ja satujen kirjoittamista ohjaajien lempeässä ohjauksessa. Nyt Laajasalon innokas ja kokeilunhaluinen ryhmä päätti tarttua uuteen haasteeseen ja he ovat ottaneet esityksen lähtökohdaksi Leena Kruunin Viimeinen enkeli -runon. Ryhmäläiset innostavat toisiaan teatterin tekemiseen ja kannustavat heittäytymään tunteiden vietäväksi. Laajasalon ryhmässä esiintyvät Arja Chatalov, Brita Hilkka Helinen, Keiti Mikka Kivi, Konsta Maria Marjatta, Riitta Aalto, Sirpa ja Tuire. Ryhmän ohjaajat ovat Anne Korhonen ja Sofia Koski. Olkaapa hyvä. Tässä kaupungissa on kauppa, joka ostaa, myy ja vaihtaa. Sen kaupan ikkunassa oli ilmoitus myytävänä siipipari pilkkahintaan. Minä menin sisään. Siellä oli kauppias takana tiskin. Minä kysyin. Paljonko maksaa? Hän vastasi. 8 markkaa. Minä sanoin. Se on liian paljon. Hän. Katsokaa, laatutyötä. Minä sanoin. Maksan 6. Hän. 6,5 on alle. Minä maksoin 6,5. Ja sulloin siipeni salkkuun. Ne kotona pesin ja pyyhin ja kiillotin kultaiseksi. Ja sitten lehahdus lentoon. Minä liuskis ja läyskis liidän yli torin ja katujen ruuhkan ja autojen röyhkeän rahvaan. Siis! Siis! Lain nimessä, seis! Joku käskee. Se on liikennekonstaapeli. Sakkolappu ja putkan avain on hänellä kourassansa. Hui hai, minä ylemmäs kaarran. Vaan suurkirkon portailla seisoo kirkkoherramme pyhä kenkä. Hän parkuu. Hän parkuu. Nyt se on tullut. Voi soidamaan seurakuntaa. Jo tuomion enkeli saapuu, eikä yhtäkään armahda teistä. Mutta pääesikunnassa istuu iso eversti kiikarin kanssa. Ilma hyökkäys. Eversti karjuu. Nyt kun on korinat. Ja kun aurinko siivissä säihkyy, kuin taivainen tulipalo, tulee VPK-sireenit soiden ja kypärät kallellansa. Pipa,
Mutta kaunis rouva istuu kaivopuistossa koivujen alla. Hän parsii sinistä sukkaa. Hän sanoo, olet hyvä Enne. Olet hyvä Enne. Olet enkeli ensimmäinen, joka tästä on lentänyt ohi. Hei! 1000 lasta huitoo kansakoulun ikkunasta. Mutta opettaja lausuu perinoppineen äänenpainoin. No sehän on vain eräs lintulaji. Latinaksi rara avis. Vaan ensi rakkaus katsoo minua niin haikeasti keskeltä autojen melun. Hän sanoo, Ota minutkin mukaan. Minäkin tahtoisin siihen. minä heille vilkutan, nauran ja sanon surullisena. Nämä ovat loppuun myydyt. Tämä oli viimeinen pari. Jo tukkaani tähtiä tarttui ja takkiini aurinko tuuli. Vai iltako helmansa peittää ja piippujen synkkä savu ja syttyvään mainosvaloon minun siipeni aurinko sammuu. Minä lähden ja hartaasti pyydän. Sano kissalle terveisiä. Sano, että voin oikein hyvin, vaikka unohdin kaulaliinan. Kas kun kaikki enkelit ovat unohtavat ja niiden tuvat on tuulesta tehdyt. Ja rakkaus on niiden kieli. Kiitos Laajasalon ryhmä. Täällä joutuu nyt silmäkulmia pyyhkimään hetken ajan. Todella hieno tämäkin esitys. Ja nyt esitän teille seuraavaksi arvoituksen yleisö. Nimittäin tässä seuraavassa ryhmässä on mahtava meininki ja naurua, ideoita ja iloa riittää. Joko arvaatte, mistä päin Helsinkiä tulee tämmöinen ryhmä? Mahtava meininki, naurua, ideoita, iloa. Ei vielä onneksi paljasteta tuolla. Mistä päin Helsinkiä voisi tämmöinen porukka tulla? Saa heittää arvauksia. Linnanmäeltä. Tämä oli kyllä loistava arvaus. Onko muita arvauksia? Naurua riittää. No minä voin paljastaa, että se on tällä kertaa Kalasatama. Esityksen nimi on Puhetta elämästä. Elämä on moninaista liikettä. Ja tämänkin esityksen tekstit ovat ryhmäläisten itsensä tuottamia. Kalasataman ryhmässä esiintyvät Eija, Hannele, Kirsi, Leila ja Riitta. Esityksen ja ryhmän ohjaajat ovat Anne Korhonen ja Tanja Parantajainen. Olkaapa hyvä Kalasatama. Nykyinen maailmantilanne voi ahdistaa. Haluan siksi kertoa sopusoinnusta, joka vapauttaa. Kun olen löytänyt sopusoinnun sisältäni,
olen tasapainossa itseni kanssa. Kestän itsekkyyttä, ilkeyttä ja epärehellisyyttä. Useimmiten ihmisiä rauhoittaa luonto, hiljaisuus, eläinten läsnäolo ja niistä huolehtiminen. Monet unelmat ja toiveet voivat toteutua. Minulle syntyi ajatus, että en suostu enää pelkäämään. Nyt riittää pelko elämästä, menneestä ja tulevasta. Pelko pelosta, pelko lamaantumisesta. Olen vapaa kuin ajatus. Olen vapaa kuin tuuli. Olen vapaa ajattelemaan jokaisen ajatukseni tai olemaan ajattelematta. Olen vapaa olemaan pelkäämättä. Ajatus luonnosta tekee iloiseksi. Se karkottaa mielessä olevat ikävät ajatukset. Kaipaan lämmintä kesää ja luonnon hiljaisuutta. Hiljaisuus auttaa ajatuksia. Se rauhoittaa. Joskus ihmiset tahallaan ymmärtävät toisiaan väärin. Tästä aiheutuu paljon mielipahaa. Tyhmyys ärsyttää. Mutta pelkäämään en suostu. En suostu. Olen eläkeläinen ja mitä se on? Ihanaa! Voi nukkua pitkään. Ei tarvitse välittää pikkuasioista. Saa pukeutua miten haluaa. Voi valikoida ystävänsä ja luopua hankalista tuttavista. Olen elossa! Ja tämä on tarina hyvästä loppuelämästä. Jee! Kiitos Kalasatama. Tarina hyvästä loppuelämästä. Mieletön lause. Näin alkaa ohjelmaosuutemme tulla päätökseen. Iltamien tässä kohtaa pyytäisin lavalle vielä meidän kaikki taideliikutusryhmien ohjaajat. Eli meidän teatteri-ilmiön yhteisötaiteilijat. Anne Korhonen, Sofia Koski, Kati Lehto, Tanja Paranväinen, Minna Savi sekä Outi Sädekallio Sneema. Tulkaa tänne. Kiitos kukkien sijaan olemme ostaneet palan ikimetsää. Sanon vielä kerran, kun tämä on niin tärkeä asia, että kiitos kukkien sijaan olemme ostaneet palan ikimetsää meidän kaikkien tulevaisuuden turvaamiseksi. Ja seuraava, kun annetaan aplodit, niin annetaan aplodit myös meidän kaikille taideliikutustähdille, ketkä istuvat täällä. Ja seuraavan kerran iltamat pyörähtävät käyntiin pari viikon päästä Aika loistaa festivaaleilla Helsingin kaupunginteatterilla. Ja sitten toukokuussa nähdään ryhmissä kuvattu ketjureaktio lyhyt elokuva Hopeamyllyfestivaalilla Myllypurossa. Eli ohjelmaa riittää. Eikä siinä vielä kaikki. Iltamat päättää upea lieveilmiöbändi, joka esittää meille biisit varrella virran ja ei mitään hätää. Ja tällä kertaa tervetuloa kaikki mukaan tanssimaan ja sitten mennään juomaan kahvit. Kaupunkiin kun masentuu, sitä kattoo tuulin raikkaisiin. Maailmaan vaan ja me löydettiin, nuorelle virtaan. Rahas nyt me tehtaillaan, vaatteet päälle riisutaan. On vesi lämmin uimaan vaan, varrella virtaan.
Vaarelle pihaan. Siellä muutkin kellastuu, ja nyt on vasta heinäkuu. Sydänkäs on ei mikään muu. Varrella pihaan. Varrella pihaan. Varrella pihaan. Siellä muutkin kellastuu, varrella pihaan. Oikein huoletaan, isossa tehnyt kesästä. Mason veteen vihreään, varrella pihaan. Kuvittelen huomisen, ja vaan voi nähdä, että päällä löytyy valkoinen. Varrella pihaan, varrella pihaan, varrella pihaan. Päällä löytyy valkoinen. Varrella pihaan, varrella pihaan, varrella pihaan. Päällä löytyy valkoinen. Varrella pihaan. Ja hei, pakko sanoa, tää päättyy tähän, ei mitään hätää. Tää on ihan mahtava lopetus. Ei mitään hätää koskaan. Uusi aja oli se, sä et pääse perille. Suru tulee sauvoista läpi. Voit luottaa minuun. Ja kun sä et uskalla sanoa niitä sanoja, joilla voisin ratkaista kaiken, voit luottaa minuun. Voit luottaa, ei mitään hätää, jos ei omat voimat riittäneet. Ei mitään hätää, se olen minä, joka voin kuivata sun yhden. Kun sä kutsuit kaikkia, eikä kukaan tullutkaan, solla jäät makaamaan yksin. Voit luottaa minuun. Kun sä painat autoa, kilometritolkulla, eikä kukaan vastassa kotonaan. Voit luottaa minuun. Voit luottaa, ei mitään hätää, jos ei omat voimat riittäneet. Ei mitään hätää, se olen minä, joka voin kuivata sun yhden. Onnekkaiden kättien alla vai muutamalla on hyvä, joka annetaan. Sitten ollaan ne toiset, joiden ainoa keino on kannatella toisiaan.